Sesvä Chops täällä ja tosiaan hyvää huomenta ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään mä oon tehdä Petsit päättää asuja osan... Osan 4. Ja tosiaan mä laitoin jo ensimmäisen kyselyn tuosta Instagramiin. Ja tästä tekee mielenkiintoisen sen, että nämä Petsit on teille entisestään tuttuja. Eli kyselyssä oli Sessu ja Grumpy. Ja kumman sitten ikinä päätättekin, niin jommakumman heidän mukaan tulee tänään asu. Mutta ennen kuin mä rupean laittautumaan tai mitään, niin mä otan tosta pikaisen aamupalan ja lähden pyöräilemään kohti kuntosalia. Vähän pahoin pelkää, että tuolla saattaa sataa jossain vaiheessa, mutta minä en ole tehty sokerista, joten laitan uuden salettakin päälle ja pyöräilen sen 8 kilometriä tänään. Vähän itkettää. Mulla on tuo nyt kuntosalilla joku 2 viikon tauko, koska mä olin pari viikkoa sitten vähän kipeänä, niin en mä silloin tietenkään voi mennä kuntosalille. Ja sitten mä olin ruskaretkellä, itseasiassa sitä mulla tuli melkein 3 viikon tauko. Nyt ihan hävettää. Mut joo, siis olin ruskaretkellä, siellä oli ihan superhauskaa. Saatan tehdä aiheesta videota myöhemmin, katsotaan miten se edistyy. Mutta nyt höpinät sikseen ja kohti aamupalaa, koska mun vatsa kurnii. Jos sanoin, että mä pyöräilen 8 kilsaa, niin mä onnistuin välttämään sen, koska saan kyydin sinne kuntosalille. Koska äitini ja veljeni Lauri on menossa kävelylle sitten siihen lähistölle sillä välin. Me joudut olla tekemään tässä muuten eri huoneeseen, kun tuolla keittiön vieressä nukutaan. Treeni tehty ja haluan vaan kotiin suihkuun. Taas hyvä syy pitää mun hampaa tuolla aamutakkia, koska nyt on syksy ja viileätä, niin voin taas pitää tätä. Tosiaan mä laitoin heti aamusta kyselyn näistä kahdesta Petsistä. Ja nyt me käydään katsomassa, mitä te Instagram-seuraajat. Mun Instagramit on sitten atsessupetsops ja atsaraala-lintipan, jos kiinnostaa. Sinänsä ei yllätä. Äänestyksen on voittanut Sessu 74%. Mä teen tosi perus arkimeikin tänään. Muutaman teistä oli silleen, että hei, voiko näyttää joskus sun arkimeikin? Tässä voin kertoa muutaman suosikki meikin ja jotain. Joten mennään suoraan asiaan. Siis aloitan koko homman aina vain laittamalla primeria ja mä oon tykännyt tällaisesta nyksin primerista. Minä käytän meikkivoiteena tällaista L'Orealin meikkivoidetta. Tää on ollut ihan superhyvä. Mä oon tykännyt tästä ihan kauheesti. Sara mokasi tämän saman tien. Mä käytän concealerina Tartina Shape Tapea. Tää on ihan super lopussa. Ja mä en oikein ole ihan varma, mistä mä saisin tää tilattua lisää. Mä vaan menen täällä, mutta on onneksi tosi semmoista, että tätä tarvii ottaa ihan super vähän. Ja tää riittää ihan niinku super hyvin. Mä otin vasta testiin tällaisen Revolutionin leipomispuuterin. Ja on ollut ihan tyytyväinen. Mä aina pistän sitä vaan tämän mun vanhan puuterin kannelle. Mitäs mä vaan jätän tän tälleen? Laitan Benefitin Huula Bronzeria. Olen tykännyt tästäkin hyvin paljon. Tiedän, että tätäkin moni käyttää. Ja en ihmettä. Hyvä on. Sitten mä otan pienemmän siveltimen. Ja pistän pikkusen tuon alahuulen alle. Ja sitten kontouroan nenäni. Ja sitten mä pistän aina pikkasen tonne kanssa, koska se vetää naamaa jotenkin ylöspäin. Mä yritän olla tosi professional näiden juttujen kanssa, mut kannattaa ottaa vinkit ehkä jotain muuta kuin muuta. Tän jälkeen mä pistän mun nyksin poskipunaa. Tän jälkeen mä teen yleensä kulmat ja mä käytän tähän
Benefitin kulmakynää. Mä käytin jossain sitä Anastasian Deep Brow Brookia ja sivellintää tein sillä, mutta sitten mä totesin, että tällä saa paljon luonnollisemmat ja vaaleammat kulmat, joten olen tykännyt tästä hurjan paljon. Niin kyllähän tästä pieni ero tulee tähän. Rajasin kulmakarvat concealerilla, jonka jälkeen käytän Nyxin Control Freak. Mikä apua? Kulmakeeli. Tän jälkeen mä pistän jotain luomia. Mä monesti pistän tuota mun bronzeria vaan luomiin myös, mutta tänään pistän varmaan tästä mun James Charles paletista maistista Ojan sihtavaa väriä. Sitten tässä kohtaa mä pistän puolet mun highlightereista. Mä pistän sitä tonne silmänurkkaan pikkasen nenän päähän. Ja sitten tohon nenän varteen kans pikkasen. Ja sitten tohon ylähuulen päälle. Eyeliner. Käytän Essenceen tällaista musta eyelineria. Mulla on budjetti kunnossa, kun tätä ostaa. Siis tää maksaa ehkä 1 euroa vähän päälle. Ja tää on oikeesti tosi hyvä, joten voin suositella, jos haluatte halvan hyvän eyelinerin, niin tätä yleensä käytän. Niin mä aluksi tein yleensä vaan ton, ja sitten vedän sen tosta noin. Noin. Ja sitten eyelineri näyttää tuolta. Ja teen toiselle puolelle saman, ja yritän saada siitä niin samanlaisen kuin mahdollista. Aina ei tule, mutta me yritetään. Niin mä käytän tällaista Mäkin highlighteria, ja sitten mä pistän sitä tällaisella pienellä siveltimellä tänne sivuille. Toiseksi viimeisenä steppinä mä taivutan mun ripset ja laitan ripsiväriä ja mä käytän Maybellinen tällaista ripsiväriä. Tätäkin tosi moni on suositellut ja siis tää oikeesti on paras ripsiväri, mitä mä olen ikinä käyttänyt. Ihan todella hyvä. Viimeisenä steppinä mä käytän Kixin Setting Spraytä. Itse asiassa valehtelin, ei ollut viimeinen teppi. Mä en normisti laittaa huuli oikeastaan mitään, mä en vaan itselläni fiilaa oikein, mitä huulipuna näyttää. Eli tosi harvoin pistän mitään. Mut mä pistän ihan vallan huulirasvaa ja joskus huulikiltaa. On mun lempi huulirasva. Mä omistan näitä ehkä 10. Mulla on näitä joka takin tasussa, joka repussa, yöpöydällä, pöydällä, meikkilaukussa. Ihan kaikkialla paras huulirasva ikinä. Siinä tosiaan oli mun tämmönen arkimeikki, minkä mä teen oikeasti melkein joka päivä tämän saman. Ja nyt rupeaa luukkilemaan pikkuhiljaa valmis. Mä pikkasen laitan vielä hiuksia ja sen jälkeen voin esitellä, miltä näyttää Sessun inspiroima luukki. Tossa oli tosiaan toi Sessu inspiroima luukki. Teitte oikein hyvän päätöksen. Tää on ihan syksynen ja syksyvaatteet on muutenkin niin kivoja. Katsaus, kello on about 3 ja mä päätin lähteä pienelle ajelulle Mian kanssa. Toiveena mä olisin halunnut päästä kovasti tänään käymään Kärkkäisellä. Mä olisin mennyt ostamaan sinne uuden peilin. Mä haluan vaan maalata peiliin uudestaan, mutta mä en halua maalata tuon vanhan maalauksen päälle, joten... Me olemme Mian kanssa nyt ajelulla ja toivon mukaan pysähdymme Kärkkäisellä. Joo, no niin. Me olemme siis menossa peiliostoksille. Niin, mitä sulle kuuluu? Samalla kun sä keskityt liikenteeseen. Mä panikoin tosi paljon. Mielä kuuluu tosi hyvää. Miksi täällä ei oo valot päällä? Mia on hyvä kuski. Ja mä tiiän, mut kun mä en oikein oo tottunut tällaiseen, ettei oo valot. Niin se ois risteys. Kyllä sä selviit. No niin. Hienoa. Oho. Mia. Mut kato toi päästä, se näytti käsimerkin. Loistavaa. Täällä näkyy Kärkkäisen suuri sika. Löysin peilin. Sama peili kuin on jo kotona. Joten se on kätevää. Mia karkasi. Mia, odota! Mia, odota!
reissu oli erityisen nopea, meillä meni ehkä 6 minuuttia. Löysimme peilin, löysimme linsaa ja nyt ajelu jatkuu, emme tiedä minne. Lähetään Orimattilaan. Lähetään Orimattilaan. Mutta hauskaa tulee. Olen nyt taas kotona ja kello on jotain vähän päälle 7. Nyt varmaan kohta vaihan pois jo farkut ja käyn keittämässä vähän teetä. Ja sitten olisi tarkoitus editoida pikkasen ennen kuin tänään alkaa taas Big Brother-lähetys. Ja toivon mukaan huomenna pääsen aloittamaan tätä maalausprojektia tähän peiliin. Tuo oli ihan pikkasen eri peili sittenkin kuin toi, mikä mulla tuossa seinällä on, mutta näyttää menevän samoilla ruuveilla kuitenkin. Ja joo, kiva päästä taas maalaamaan tuohon, mun pitää kyllä vaan päättää, mitä mä maalaan siihen. Pikkuhiljaa käymään nukkumaan ja huomenna on päivä uusi, asut uudet ja tehtävälista täynnä tehtäviä. Mutta aamuihin! Hyvää huomenta, kello on 9:30 ja mä laitoin just äsken kyselyn noista tämän päivän petseistä. Ja tänään meillä on lyhytkorvaisia kissoja molempina vaihtoehtoina, mutta katsotaan, että valitsetteko te vähän värikkäämmän vai ihan täysin mustan asun tänään. Ja joo, mä valikoin noin sen takia, koska mä tiedän noin molempia semmoset rennot, mutta kivat asut, koska mä oon ollut tänään pitkälti vaan kotona. Mulla on tänään niin kuin töitä käytännössä koko päivä vaan, koska mä oon kirjoittaa, editoida, äänittää. Ja jos mä jaksan, niin mä myös kuvaan tänään, koska mulla olisi vähän intoa maalata tuota mun uutta peiliä. Katsoin nyt, että otan mä sen tämän päivän urakaksi vai jonkun toisen päivän. Mutta oli miten oli, mä otan ihan lyhyen aamujoukon taas. On kyllä paikat vaan sen verran jumissa, että katsoa mitä siitä tulee. Herkkua. Mä otin aamupalan niin kuin sänkyyn. Ihanaa. Ja katson vaan telkkaria tässä hetken. Saanko yhdellä kädellä? Saanko yhdellä kädellä? Saanko yhdellä kädellä? En taida saada näitä portoita alas yhdellä kädellä. No niin, nyt katsotaan tää äänestyksen tulos. Eli petsit, joista mä tänään kyselin, näyttivät tältä. Olette äänestäneet 54%, että tämä petsi voittaa tänään. Mennään vähän värikkäämmällä asulla tällä kertaa. Päivänluokki on valmis. Tää on tosi tämmönen rento ja kyllä tässä nyt jaksaa tänään oleskella täällä kotona, että hyvän valinnan teitte taas. Meikkiin mä pissin tosi vähän tänään. Mä pissin ainoastaan oikeastaan concealeria, tein kulmat ja laitoin ripsiväriä ja pikkasen huulikiltoa, että that's it. Mun toinen tollanen, että jos mulla on vähän aikaa meikata, niin sit mä vaan pistän tän, koska toi on vaan niin kun äärimmäisen nopea. Mä saatan ehkä äänittää pari replaa uudestaan, koska mä en ole vielä ihan tyytyväinen niihin. Mä en voi vaan käsikirjoittaa sarjaa, missä ei ole jotain riitaa, koska musta on niin kiva äänittää näitä riitoja. Tää on niin random juttu. No niin. Mitä ihmettä, Vita? Sä tuut tänne kuin savu ilman tulta. Okei, otetaan me sen uudestaan. Mitä ihmettä, Vita? No niin, se oli siinä. Katsotaan, menikö se nappiin. Niin dramaattista.
Mä sain nyt editoitua ton nelososan ja laitoin sen lataamaan, että mä saan sen ladattua tänään tupeen sunnuntaita varten jo valmiiksi. Terve taas, nyt on siis paljon myöhemmin, kello on jo 4. Mä oon vähän katsellut PP:tä ja sit mun äiti tuli tässä äsken kotiin ja sen kanssa keskustellut. Ja nyt mä rupesin vähän katsomaan näitä valokuvia tuota peiliä varten. Mä menin vaan kattoon netistä jotain inspiraatioa ja siis joku on siis maalannut kaksin karkuteilla leffasta inspiroituneena tällaisen maalauksen peilinsä. Ja toi oli musta siis niin hieno, niin mä mietin, että pitäisikö mun kokeilla tehdä tommonen kanssa. Mä en tiedä yhtään, että mitä se onnistuu, mutta mä haluaisin ehkä vaan ottaa riskin ja kokeilla koska toi näyttäisi niin siistillä. Rupesin juuri leipomaan marenki sitruuna piiristä minun äiskälleni. Ja Laurikin heräsi jo päikkäreiltä. Niin ja syöt, totta. Keskiviikko. Mä oon aluksi ajatellut, että mä menisin kuntosalille. Mun tilanne on tällä hetkellä se, että mä saan mun käden suoristettua tekee sen verran kipeätä, että minä en ihan mene kuntosalille tänään. Ja mulle tulee tänään yksi paketti ja sit mulla on yksi sellainen tärkeämpi puhelu tänään. Se jännittää tosi paljon. Ja nyt mä laitan seuraavaksi kyselyn noista petseistä. Tähän päivän petsit ovat. Tämän päivän petsi. Ja te olette äänestäneet 71%. Mä vähän pahaa pelkäsin, että te äänestätte tämän, koska tää oli nyt ainut näistä, mihin mulla ei ole sellaista täysin tarkkaa suunnitelmaa, mikä se asu on. Ruvetaan suunnittelemaan. Tauko meikkaamiselle. Minulle tuli paketti ja olen hyvin innoissani. Hei! Voi että. Minä olen uusi rakas. Kään siitä. Tosiaan tässä on nyt päivän luukki ja mä mietin ihan sika pitkään, että mitä valkoista mä saan tähän luukkiin. Niin mulla on nyt valkoiset sukat ja sit mä otan ton valkoisen kangaskassin. Tulee tosi professional olo, kun mä unohdan lopettaa nämä videot. Tosiaan tässä viimeisenä päivänä siinä oikeastaan oli vaan pätkiä tosta, kun mä mietin sitä asua, se asun esittely. Mulla oli aika kiireinen ja sellainen päivä, mikä koko ajan muutti suunnitelmaansa, niin sit siinä välissä vähän tuo kuvaaminen unohtui. Joka tapauksessa mä toivon kovasti, että te tykkäsitte tosta videosta. Muistakaa pistää tykkäys, jos te haluatte jatkossakin näitä petsiasuvideoita. Joka tapauksessa se olisi nyt sit ensi videoon. Moikka!